Moikka! Ja me tehdään nyt tämmönen 10 tilaajan spesiaali, joten varmaan näittekin mitä me tehdään. Tehdään Bean Puzzlet haaste. Ja mä kävin ostamaan näitä tuolta Ideaparkista, Technic Magazinetista ja nämä maksoi 17 €, että oli aika kallis. Tää on oikeesti aika pieni. Ja meillä on täällä mukiossa on tämmönen hieno paperi, mistä me syljitään ne pahat, koska emme aio syödä niitä. Sitten meillä on täällä kohlaa. Joo, molemmilla on. Ja jos tästä alusta ei nyt tulisi niin pitkä, niin mennään videoon. Ja siis täällä me ei ollut sytyneet ennen, niin täällä on näitä. Sitten tässä on tämmönen juttu, mitä me pyöritetään. Me ei pystytä näyttämään. Me kyllä näytetään se sitten niinku, että mihinkä se jää. Mutta me pyöritetään tästä tällä ja te ette nyt näe. Niin sä saat pyörittää sakeeka. Oh my god. Sulle tuli räkä tai mehukas päärynä. Okei, mä otan valmiiksi. Ja se on tällainen vihreä papunen. Syö. Ei kun muut pitää. Vai pitääkö? Joo, meidän molempien pitää. Oh my god. Ja musta tuntuu, että meidän olisi pitänyt ottaa noita 2, mutta ei se haittaa, no niin. Onko se aika? Paha. No älä mitään. Joo. Okei, se räkä ei ollut niin paha, mutta sit sun vuoro pyörää. Siis tiedätkö mikä oikeesti on häirikkö? No. Kun aluksi siinä on niinku aluksi siinä on se hyvä päällä. Niin. Jos tulee sama, niin oksennus tai persikkä. Ei. Säästetään se vaikka vikaksi. Joo, se voi säästää vikaksi. Nyt sä voit pyöräyttää uudestaan. Mätämuna tai... Santtu pitäisi sanoa, että mätämuna on pahin. Mätämuna tai vaan popcorni. Onko niinku näitä? Joo, näitä. Siinä on sulle. Oh my god, siis mätämuna yöksi. Nyt mä otan tän kyllä aika. No mä en sit syö tätä aika. No okei, laitetaan sitä keskellä. N-Y-T. Mä en uskalla. Nyt! Sylje se. Mä en ois purossut. Juu. Päällistä maistuu. Mikä mennessä kaikki on ollut pahoja. Okei, nyt mä. Tuli uudestaan. Sama. Hei. Se on mun vuoro. Ei. Se säästettiin vikaksi. Niin. Mä haluan mieluummin ton. Ops! Se olisi mennyt ehkä siihen. No joo, mutta otetaan nyt nämä hammastahna tai mustikka. Ja yhteen nyt. Mulla on hammastahna. Mulla on mustikka. Eikä. Mulla on mustikka! Vai onko? Joo, nämä maistuu metämuna ja mustikan sekoitukselta. Me ei ois he yhteistyössä metämuna, ettei saisi mitään. Mulla on kaikki ihan pahoja. Mulla pelottaa ne sukat. Tää oli hyvä tää mustikka, paitsi että nyt sä haisit ihan sieltä hammasta taas. Joo, te haisee. Ei oo, todellista. Ei tässä mitään. Noin, sun vuoro muuta. Se on muuten mun vuoro. Se on muuten mun vuoro, koska sä tökkäsit sen. Eiku niin. Okei, koiran ruoka tai suklaata. Mä haluun tuolta. Ota se. Näin, nyt. Tää on suklaavalvere. Mitäkin. Eiku. Suklaavalvere. Haa. Hei, nyt sä et saanut koiran ruokaa vähäkään. Häh? Hyvä, ettei tullut koiran ruokaa.
Eikö nyt ole vuoropyöreitä? On. Paitsi tää ei oo kauhean hyvä tää suklaavainen, koska Ei nyt, mulla on täällä parempaa kuin joku lime tai... leikattu nurtsi. Ja tää leikattu nurmekko on oikeesti pahaa. Mä en usko sua. Okei. No, yhtä nyt. Mulla on lime. Mulla on lime. Hyvä. Okei. Oh, tää on hyvää. Tää on hyvää. Hyvä. Ei pitänyt muuta katsoa, miten me ollaan otettu jo. Er- Meillä on, itse asiassa me ei olla otettu yhtä. Ei kun kahta. Ennen tota. Otetaan Baby nyt, wipesia. otetaan nyt nää pempupyyhkeet tai kokos. Ja sen jälkeen me otetaan haisevat sukat tai tutti frutti ja sit sen jälkeen oksennus tai bla bla bla. NYT nyt. Baby vibes. Niitäkin. Tyrkä se. Eikä niin paha. Se on paha. Tää on paha. Meillä on 2 minuuttia aikaa. Ei se mitään. Jatketaan. Mutta ei alus maistunut niin pahalle. Ei mahdollistunutkaan. Tutti frutti tai haisevat sukat. Ei, mua pelottaa. Ota. Tee nyt. Hyökäjäkkiä! Juita mun hiuksiin. Joo, mä menisin oksentaa. Se oli hirveä. Joo, miltä on? Haista. Haistat. Se ei niillä haisemilta sukilta. Okei, kun mä vuoro. Joo, nyt toi oksennus. Se on se. Aika. Ai caramba! No niin. Hei, sakke. Se on pakko olla siinä keskellä, koska... Okei. Ei vielä. Kato, me laitetaan tätä tänne keskelle, niin katsotaan kun pistää Tuntuu, että on oksennut. Luoja kiitä mua. Onko tää oksennus? On tää oksennus. On se oksennus. Juu, siis tää maistuu vieläkin. Vaan mä purasin sitä mun etuhavalle. Okei, äkkiä jotain muuta. Ei kun meillä on jo kaikki. Otetaan sitä hammasta ja sitä. Oi, hehdä on mustikka. Mullakin. Oksennus mustikka. Siis... Ja maistuu siltä, että mä olisin oksennut mustikkaa. Mun maahan. Sä tuntuu. En mä pysty syömään tätä. Ei tohon päälle. No niin, tää loppu on pahaa. Mut hei joo. Kiitti kun katsoitte videon. Joo, kiitos. Täytyy ehdottakaa tonne alas videoehdotuksia. Ja toivottavasti tykkäsitte, kun me kirjoitettiin itsemme näillä karkeilla. Ja. Ne oli tosi kivaa. Oikeesti mustikka oli hyvä. Ja se lime oli hyvä. Ne oli varmaan ainoat hyvät, mitä me saatiin. Niin oli. Ja no, se suklaavanukas oli ihan... Niin joo, suklaavanukaskin, sekin oli hyvä, koska Niin. mieluummin parempi kuin koira. Niin. Mutta musta tuntuu, että me ei nyt varmaan leikisti haista oksennuksilta tai haisivalta sukilta. Mut se olisi silti moikka!